Voilà, prends. Et mes manœuvres. Hienoa. Näin se vain orkesteri laulaa. Oliko mun etu? No niin, Tuppu, nyt taas pistetään Turun poikaa halavalla. Sanoin vasta pelaa. Niin. 45. No on. Neljäs päivä lähtee täältä Kuritasta sitten kohti Kokkolaa ja keli on tänään onneksi vähän toisenlainen kuin eilen, että vettä ei tule, mutta vähän kylmänlainen pohjoistuuli kai tää taitaa olla. Joudun tässä menemään, mutta hieno homma on se, että nyt ei tarvi ensimmäistä kertaa hiihtää ihan yksin, mutta tässä Jori ja Niko lähtee mukaan, että jotain kiriapua sentään saa ja Nikohan Koskelahan on tietysti tuttu tuolta Kiklastikin, Vismas Kiklastikin puolelta, kaksi kertaa ollut kymppisakissa Tartu Hiihdon voittaja. Sitten meillä on tämmönen hinnokas 24 tunnin hiihdon tulevan kyllä. Näin. Että tässähän saatiin oppia siitä. Teemu on ollut täällä niinku inspiraatio tähän näin. Nyt lähdetään kokeilemaan ensi talvesta sitä. Meidän pyhittää ihan Kokkola asti. Tarkoitus olis. No niin, se on hyvä. Katsotaan, pysyykö mies kyydissä. Ja mihinkäs Niko lähtee? Minkä asti? No, Lapualle olisi tarkoitus sit saadella. Sitten on pyörällä pois. Niin, sitten sieltä kotiin takaisin. Miten sulla niinku reeni nyt sitten mennyt? Se oli vihdoin viime kausi vähän sellainen, sanotaanko, että pääsi vähän taas ihmisten kirjoille ja vähän makuun. Sulla on vähän ongelmia ollut matkalla. Joo, on ollut vähän hankalia talvia kyllä, mutta näki
kuuluu asiaan, niitten kanssa pitää tota toimia, miten ne kuuluukin. Ja tota, ihan hyvä meno päällänsä. Töiden ja urheilun yhdistämistä tää meikäläisen elämä on tällä hetkellä. Mitä sä teet työstä? Mä oon tota, tuolla niin metsäalalla metsägruupilla töissä. Siinä ne päivät kuuluu aika tehokkaasti. Mä oon sitten hommien pari. Teillät sitten treenataan? Kyllä, treenataan. Hyvää vastapainoa toisilleen. No meinaatko, että kymppisakkiin taas ensi vuonna hiitetään, jos kaikki menee putkeen? Sehän on kaksi kertaa on tullut Ismaskiin varsinkin kymppisakissa. Totta kai tätä hommaa tekee sillä ajatuksella, että niinku pystyisi kehittymään. Että ei sitä muuten jaksaisi tehdä tätä treenaamista ihan näin kovalla tasolla ja näin paljon käyttää sen aikaa. Että toivottavasti pystyisi kehittymään sitä alueen. Katsotaan, mitä sitten se tuo tullessaan. No mitäs sä Jori, se 2-4 todellakin, se on niinku vähän sulla tässä, niinku, mistä se idea nyt on tullut, että 2-4 ja millä mielin sä yrität jotain omaa ennätystä vai mikä? No tarkoitus on lähteä tosiaan tekemään niinku mahdollisimman hyvää suoritusta ja kääntää joka kivi siihen, että on tietysti analysoinut tää teidänkin levihiihtoa ja katsonut siitä vähän, että mitä voisi parantaa ja mitä ottaa, mutta tarkoitus on, että Seinäjoella Hyllykalliolla tullaan todennäköisesti hiihtää. Se hyvä puoli siinä, että mä saan tietysti itse valita sen päivämäärän, että se ei ole niin kuin mikään tapahtuma, vaan tämä itse valitten päivä ja siihen rakennetaan se tapahtuma ympärille. Ja lähdetään vetämään mahdollisimman hyvää suoritusta, katsotaan sitten mihinkä se riittää, niin se näkee sitten. Mistä sä sait tän idean? No, tietysti mäkin oon hiihdellyt nyt mitähän kymmenen vuotta näitä pitkiä matkoja. Ja se on lähtenyt oikeastaan aika pitkään sitten, kun mä Pirkanhiiron lähdin ensimmäisen kerran hiihtämään ja se hiihdettiin 9 tuntiin silloin alkaa päälle ja sitten piti rullat hommata kesäksi ja sen jälkeen on tietysti kattonut VO2-ohjelmia ja siitä vähän lähtenyt innostumaan ja nyt tietenkin vähän jotakin uutta haastetta tuli sitten, niin kun keväällä tuli hiihdettyä näitä pidempiä lenkkejä 150-120, mutta nyt on sellainen aika, että jotakin uutta haastetta talveksi, niin mutta nyt lähdetään kokeilemaan sitä 2-4, että vähän kuinka tuo mieli toimii siellä, niin se on ihan mieletön haaste kyllä tulevaisuudessa. No meillä on tässä tänään mukava tämä, mä koen, että teitä oikein tiedä, että tämä Kokkola-asti se on joku 170 vähän reilu. Minkälainen maasto ja baana meillä on tässä edessä? No ylämäki ei tarvitse pelitä täällä matkalla varmaan, mutta sitten täällä on tämä meidän Pohjanmaan ylämäki, eli vastatuuli. Meillä tervehtii ihan varmasti tänään matkan varrella jonkin verran, niin sen kanssa saadaan taistella. Eli tänään ei varmaan ihan sitä 3 minuuttia kilometriä jakseta, mutta kyllä tämä on varmaan helpompi päivä on kuin eilen, mutta kyllä tämä nyt vähän jo rupeaa tuntumaan tässä, kun koko ajan hiihetään ja tullaan aina illalla perille, mutta matka jatkuu ja jokin siintää. Mitenkä Jori menee? Hyvin menee. Ainakin vielä. Joo. Paljonko on tultu? 50 kärkeä alamataulussa. Joo. Kolmasosa takana. Joo. Joo. Taas saa.
näin menee! Hienoa. Näin se vain orkesteri laulu. No niin, sunnuntai ultrapitkä lenkki tosiaan tehty, eli mentiin aamulla tosiaan sinne Kurikkahan ja liityttiin tosiaan Virtasen Teemun Hangosta Utsjoelle reissuun. Oliko tää nyt päivän neljäs etappi tosiaan, ja Kurikasta tonne Kokkolahan tosiaan oli niinku matka, ja meitä oli minä, Koskelan Niko ja Virtasen Teemu tosiaan, ja sitten mulla lähti isoveli vähän huoltamahan autolla, että se oli kyllä tosiaan kulla-arvoinen huoltaminen tosiaan, ja pääsi tosiaan kyyrilläkin pois, ei tarvinnut millään junalla lähtiä sitten tuolta. Ja tosiaan Kurikasta startattiin ja Niko toimi tosiaan veturina ja oli ehkä pikkusen kovaa vauhtia meikäläisille, ei vielä ehkä olisi niin kuin suorituskyky ja kynnykset niin sanotusti saatu nostettua, että näillä kilometrimäärillä niin tosiaan mä hiirin sinne 131 kilometriin asti ja keskisyke oli 150 ja maksimi 171, että tosiaan niin sieltä Kurikasta lähdettiin ja tultiin Ilmajoen kautta Seinäjoelle ja sitten Lapualle, ja Lapualta vähän kierreltiin sieltä sitten Ylihärmän kautta ja lähdettiin tosiaan sitten sieltä kohti sitä Kasitietä, ja Kasitietä hetken matkaa tosiaan, että Niko tosiaan jäi sinne Lapualle ja siinä kävi vähän aksidenttiäkin, että meni sauva melkein kahteen kertaan meni sauva, että meikäläinen vähän astui sen sauvan päälle, niin se reissu loppui sitten siihen, että siinä oli vähän huonoa onnea meikäläisen huolimattomuutta tosiaan, että meni eka oma sauva siltä poikki ja sitten se otti mun varasauvat ja sitten meni siitäkin se toinen sauva poikki sitten, mutta niin tämä Niko oli ajatellut, että se Lapualle tuloa, että kyllä mä sitä yritin houkutella pidemmälle, mutta kun kävin tuollainen aksidentti siinä, ja no oliko se vauhti vähän sitten siitä ehkä rauhoittu, ja sitten siinä hyppäsi tuo Hiipakka Lapualta meille kans ja neuvoi vähän reittejä, että mentiin sieltä pujoteltiin, että niinhän varmaan itsekään mistä kaikkialla mentiin, ja hyvin oli tosiaan energiaa, että siinä 7-5 kohdalla oli tosiaan vähän tiukka paikka, että mullakin lähti sitä sauvasta se piikki, ettei se rikki mennyt, mutta niin siinä piti sitten ottaa aika huolella vähän energiaa tankata, ja sitten oli taas ihan hyvää menoa sillä tavalla, että mentiin ihan niin kuin hyvää vauhtia ja niin sanotusti sykkeet oli tasaisempia, mutta sitten tosiaan kun päästiin sinne noin 130, niin mä ajattelin, että nyt ollaan menty kyllä niin kovilla sykkeellä tosiaan ja pitkähän, että kun hiihtoaikataso oli melkein 7 tuntia, niin mä ajattelin, että nyt on paras, että ei olisi pystynyt jatkamaan, että ei energiat loppunut eikä mitään, mutta niin totesin vaan siinä vaiheessa, että nyt on järkevämpi vähän himmata tosiaan, että kyllä se Teemu vaan on kovas kunnossa, että millä sykkeellä sekin meni ja mitä silloin takana jo, oliko sillä 500 kilometriä ja sun muuta, niin kyllä se on kone vaan oikein diisseli, voi sanoa, että on me vetämähän ja varmasti tuloa pääsemään maaliin asti, jos ei mitään isompia loukkaantumisia tai mitään rasitusvammoja tuu, niin se on maalis kyllä ihan varmasti, ja siinä tosiaan isoveli oli huoltamassa ja sitten Ikävalko Petri oli siinä ja Mieto oli kannustamassa, ja heillekin kiitokset tosiaan, että sieltä sai myös Petriltäkin nestettä ja mitä kaikkea olisi tarvinnutkaan sitten. Ja tällainen lenkki, ja nyt saakin vetää seuraavan viikon aika ketarat ojos niin sanotusti, että kävelylenkkiä tehdään varmaan palauttavaa, mutta ei sen raskaampaa liikuntaa ainakaan nyt tässä arkiviikolla, että katsotaan sitten mikä fiilis on, kun viikonloppu tuloo, niin Jaksaako tehdä tosiaan mitään, mutta nyt pitää kuunnella kyllä kroppaa ja palautella reippaasti tosiaan. Ja sellainen rykitys oli niin sanotusti. Niin. Mutta ei mitään, hyvä. Tällainen ultrasuoritus ja koko ajan vähän kokeillakin sitä, että pystynyt niin kuin väsyttämään käsiä aika lailla. Ja kovilla sykkeillä mentiinkin tosiaan, mutta niin. Hyvä harjoitus tulevaa 24 kohti, että näitä tarvitaan lisää, että pitkiä, vähän kovempiakin harjoituksia, niin nämä palvelee tarkoitusta kyllä. Ei mitään muuta kuin se on sunnuntai-ilta ja viikko ohitten, niin moro.